Meillä Riihimäellähän saan paljon solidaarisuutta ihmisiltä osakseni. Meillä on vähän semmoinen koko kylä kasvattaa mentaliteetti. Ja eniten mä saan kyllä solidaarisuutta ehkä justiin siinä, kun mä oon aika paljon töissä. Ja sitten lasten hoitaminen ja harrastuksiin kuskaaminen on näillä freelancer-näyttelijäaikatauluilla täys mahdottomuus. Niin ai että kuule, meillä on kuule niin paljon tuttava perheitä, jotka käy samoissa harrastuksissa. Ja he on aina sellainen, että kyllä me heitetään Annikin ja me haetaan Annikin kotolta ja me viedään Annikin perille. Ja just esimerkiksi tänään oli iltapäivällä, että kuka hoitaa mun lasta, niin naapuri sanoi, että no se voi tulla meille ihan hyvin iltapäiväksi. Ja tällaista sit vastavuoroisesti niin mä yritän auttaa aina heitä, mutta harvemmin käytännöllisesti pystyn. Mutta aina sit jos mulla on vapaata, niin mä aina sanon, kerään kaikki kadun mukulat kyytiin ja sanon, että mä vien ne kaikki elokuviin. Ja semmoista.